Vittu mikä haulikko. Holy fucking shit. Mä niinku odotin siellä perinteisrevolveri, mut eikä tollaista tupla. Ei vittu tää on. Jotenkin välillä tuntuu, että peleissä haulikot on niinku kaikkein överimmät niinku designeilta. Used to be easy. Put the eye on some spliced up dame's wandering husband and rake in the dough. Now it's got so bad I had to put my camera and hawk at King Pawn. Makes a guy consider splicing up himself. If I had two dimes to rub together, that is. Katsotaas panoksia tästä. Kärpänen vittuun sieltä! Noni, nyt mulla on panoksiikin. Täällä ei vittu se jeesustella, saatana. Mommy has to go away for a while. You shall be staying with Aunt Gracie. Mommy, don't go. Eleanor, you are better than that. Do you remember what I told you? I am very special. That's right. And what else? I was born to change the world. Yes. And when Mommy returns home, the world will be very different indeed. She will make it ready for you. Täällä on Gatteri. Right here. Angels. This angel's lonely. Onneksi mä hakkeroin to. Koska nää... ne tulee tuolta. Okei, täällä pystyy aika pitkälle silti ampua. Se räjäytti itsensä. Okei. Toi on kyllä mielenkiintoinen tapa, että miten tota Adamia saada. Oh fuck that. Antaa taas panoksia. Vittu vielä armor piercing. Holy shit. Taas armor piercingit sisään. Pidetään haulikko valmiina.
Tää on aina tää, että ikinä en kannata mennä sinne, mihinkä peli haluaa, että se meet. Voisin tollakin tehdä. Dr. Lamb, Sophia, I came down here to sing and to start a family, but I just don't fit with these people. Look at you. You fit with them. Grace, in Ryan's rapture, I am the pariah. You and I share unpopular ideas, but I wonder, how devoted are you to the rapture people? If you wish to know more, wear this butterfly brooch at our next session. If not, no harm done. We shall never speak of it again. Aa, me mennään katon kautta sinne. Oh fuck, tuolla on vihui. Jees. Mulla nyt täällä se, että toi on juna, joka tossa. Hyvin taas huomaa asioita. Chechnya vodka. The occasion is right for Chechnya. Siis näillä on kaikille juomillekin oma tarina. Nice. Research. Mä vasta nyt tälysin, mikä vittu tää research-kamera on. Tää on se sama mikä siinä... That thing's a miracle in Technicolor, kid. Works like a movie camera. Start the film rolling before you open fire on a splicer, and then anything you hit him with tells you more about his DNA. Let's give it a dry run, shall we? Easy now. Looks like you got the jump on this fella. Start your camera recording him, then hit him with a little bit of every... That's it, son. Camera spits out a prize once in a while as you learn what makes a splicer tick. Now, find one of those big old brutes and take him out on film. Before long, you'll be able to brush aside that mess at the hotel. Okei, tuo toimii tuo kamera vähän eri lailla. Fuck. Hieman eri lailla toimii. Si ykkösessä se oli ihan kamera. Tässä se on näkee videokamera. Hetkinen. Snoopy, Adam, Daddy, over there. Nyt on muuten äänekkäällä toi musiikki. Using that camera is a bit like telling a joke. Each time you tell it the same way, it gets a little more stale. So you gotta change it up to keep it fresh. Big Daddy's research bonus. Oh. Niin nyt ne on armor piercingillä.
Ne ei äsken ollut. Hyvä tietää. Just tuhlasin kaikki armor piercingit siihen. Oo. Haulikon panoksi. No. Oo, tasaraha meni kaikki rahat. Se on tuolla, joo. Känni päälle. Ei tullut känni päälle. Holy fuck. Tää jätkä alkaa tulla alkoholistiksi. Ei vaan, oliks se jotain pitun cure all juttu. Sitä taisi olla sellaista. Ja arva kuka juo ne kaikki ihan turhaan. Mä en tiedä minkä takia mä juon kaikki. Tai niinku käytän kaiken ihan turhaan, vaikka ei tarvis. Geenipankki. Tästä täytyy olla taas varmaan. No, armor piercing jäisi jonkun verran. Themselves over. Like dying is an honor. I'd almost feel sorry for them if they didn't have my daughter. I'm going to find Lam and take Cindy back one way or another. Okay. Oh, fuck. Noniin. Sitten tehdään sama juttu. Tuu tänne. Tuu. Using that research camera, we can't get to Gracie, and that means we're stuck here. Get one of those big apes on film, then work him over. Okay. Ah, se on valmis. I'm telling the other girls that I have the best daddy. Mä oonkin niin best daddy. To voi kyllä niin monella tavalla. Joo, ei mitään. Uhu.
Nyt pitäisi sitten taas löytää tuolla. Mekka vitun koripoiseesta. Noni. Oh fuck. Onks ne jotain ajoittaisia juttuja? Mut hei. Voin laittaa kameran päälle. Joo, toihan näyttää hyvältä. Mielenkiintoista. Hyökkääköhän se sen takia, että mä oon noin Dilusistereitä parantanut vai onko se vaan ajoittain? Sen näkee sitten. Ah, tuolla on toi. There's one of those big goons now. Start your camera rolling on him and then let him have it. Quite fair, you molly. Niin mitä mä ekstraa sain siitä? Onks toi Big Daddy vai? Oh. Miksköhän se täällä menee? Okei. Mitäs mä tonne pääsen? Ah, tuolla. Of course, tuolta. Here, father. It's yours. You are evolving fast, but your heart is getting weaker. I can keep you alive, but you must find me. Ah, tää on ne pikkutytöt tuonut tän mulle. Hyh.
Hypnotize. Tarvii uuden slotin. Ja tää ei tietenkään toimi. Ne vaan rauhassin tanssia, mä tuun paikalle vähän riehumaan. This here. Oi, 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 shotgun damage. Seuraavaksi mä saan sen shock jutun tähän shotguniin. Kiva mekko. City tugging on the same dollar bill. So the banks fold. And maybe 1 in 10 got their savings out. Who's gonna come here and meet Nightingale about how broke they are? How am I gonna provide for little Eleanor? Okei. Eli niin mä oon käynyt ton. Nyt me kierretään tuolta. Tota mä en oo vielä käynyt. Tota aluetta. Täytyy se käydä ennen kuin, no tietenkin se tulee käytyä ennen kuin lähtee pois täältä sillä junalla, mutta mihin sitä hävii? Tai just tätä, että ei kannata mennä sinne mihinkä peli haluu sun mennä. Haulikon ääni on muuttu sen takia, kun mä päivitin. Holy fuck! Pikkasen kova ääni. Wales is starting up worship services down in Siren Alley, believe it or not. All faiths and creeds welcome, they says. They got big promises, salvation, immortality, a way out of here. I don't care how crazy it sounds. A way out of raptures, music to my ears. Next Sunday morning, I'll be there. Korvaan tuon, koska nyt mä voin lyödä tänne. Vittu toi ääni oikeesti. Remember what you told me, Bill? A marketplace of ideas. That was you. If I submit to the debates with Lam, we defang her. I've done so. And have you been to Pauper's Drop, Bill? Listen. When you're down and out. Between each song, these Oblomovs hand out her manifesto. Her face adorns every wall. Saint Lamb. You made her, McDonough. And now, you will convince the council to sponsor her silence. I wish I could publish this stuff. It's newsman pay dirt. Sinclair says Ryan's making a move against Sophia Lamb. Oh. And they want to cut me in on
tää oli vaan tällainen. They're building a case that lamps a closet pinko, sort of an undercover thing. So I cozy up to this guy Wales who works for Lamb, making like I want to join up. Then I find out whether he grew his beard for Jesus or Karl Marx. Sen näköjään välittänyt, että mä menin se ohi. Onko täällä missä muuten? Täällä on geenipankkeja, mutta... Joo, geenipankkeja on, mutta... Ei, Catherine's Garden tuolla. I love this. Oh. Varsinkin vanhoissa peleissä nämä haulikot oli loistavia. Okei, nyt joku on vetänyt ne kaikki paskat tosta teistä. Nice. No, me ei mennäkään tonne. Mielenkiintoista. You sport a regular junior shutterbug, and it appears you've picked up a new trick from that big galoot. Now get back to the Sinclair Deluxe and just bust through that mess blocking your way. Ah. Holy fuck! Nythän toi on jopa järkevä toi mesin. My Gina. Nyt mä tarvin pläs... Eevan geenitonikkisloti. Hypnotize. Mä mietin kuinka kohan järkevä tää on tää. For Grace, the paradise of Andrew Ryan was most unkind. She's... Joo, mä käyn kaikki. ...against him in song, and he had her blacklisted. It left her penniless. But in the family, she has found hope, a reason to draw breath. Ask yourself, Delta, do you deserve to take it from her? Just rev up that drill of yours and slam right through that pile of junk blocking your way. Shit, get up!
Now Gracie was on the top floor. Get on up there and persuade her to give you that override key. En mä kyllä tykkää käyttää tota, siis, tai siis tykkään käyttää sitä, mutta mä en näe siinä kyllä tänään järkeä, mutta samalla en näe, koska mä tuun kusee sen aivan varmasti. Mulla on kaliberit. 50 kaliberit. Täynnä. Jos vaihtais vähäks aikaa pois. Poistotahan näistä noista haulikoista. Missä toi on? Onks se toi? Ei. Ei, se on tuolla. Sanoin, että onpa kestävä TV, mutta ei. Kyllä se näköjään meni rikki. I know it's wrong to feel so fine right now, but I can't seem to quit this grin. Dr. Lamb came to tell me that Ryan's finally gonna lock her up. It's gonna gut the believers, and I should feel the same. But Sophia remembered that I was barren. And she asked me to take care of her baby while she's gone. Baby Eleanor Lamb. Gorgeous, clever little girl. I have a child now, and it's gonna put the whole world all right. Mä muistin, että täällä on tää polttoainemesta. Nyt on taas täynnä. Täynnä tankki. Nyt mennään. Onks tolla puolella mitään? Nop. Hissillä me ei päästä mihkään. On tos muutama huone, mitä käydä läpi. Ei olisi kannattanut herätä. Voi sattua, jos herä. Mä en painannu F-ää. Mä en vittu painannu F-ää. Nytkö tää mun näppis on hajoamassa? Nice, nytkö tästä tuli se horror game? Nää on kaikki ruumiit. Tääks tää peli olla jotenkin pieni kriipi? Ei vittu.
Musta tuntuu, että sen jälkeen kun mä pelasin Metrot, niin nää tän tyyliset horror hommat ei enää hirveesti vaikuta. Tota ei ollut tota hahmoa tuossa ennen aikaisemmin. Yritikö tulla selkään, saatana? The baby snatchers headed up into the hotel family. He wants me so he can get to Eleanor. Tin Daddy feels no guilt. Tin Daddy feels no pain. But we are the family and we can teach him how. Toki on kuollut. Se äijä hyppää jostain jossain vaiheessa. Se on vaan eri asia, että mistä se hyppää. Missä sinne vaan? Okei, siitä ei päässä. Entäs tästä? Asiakki. Sinne voi kiertää. Tietenkin. Hetkinen, se äijä oli täällä. Se on tää. Tää. Eiks muka tappanut sitä? Noika ei ollut tossa aikaisemmin. Mitä vittu? Tähänkin on erilaisia. Autohäkkiä. What? Mä en edes tienny. No mitä vittu? Shouldn't give me such a lift, monster. But I'm not as clean on the inside as the doctor. Shotgun Tesla upgrade. I'll take my joy where I can. Oh, Tesla upgrade. Nyt tää näyttää vasta verillä. Nyt ei niinku tarvi erikseen edes sähköä pistää. Se oli helppo. Freezing drill. No en tiiä, laitetaan geenipankki. Nais, mulle ei panoksia tohon. Käytetään näitä normipanoksia.
Blood divides us, monster. It's blood that makes us strangers. But thanks to Dr. Lamb, we're all family now. One people, one cause. You can stop this heart and bleed this old body, but you cannot end the family. And as for you, Tin Daddy, you're dying alone. Tässä kivaa täällä. Vettä ainakin tulee kuin Esterin persestä. Tää menee yläkertaan. Vittu, tää on sama kerta kuin yläkerta kuin se, mihin mä olin menossa. Tietenkin. Vittu, mä oon tyhmä taas. Eli tänne. Laittaa panoksia aseeseen vähän. Ootko sä kuollut? Oot. Some slob shacked up here buys a box of syringe parts from me for twice what it's worth. He assembles them in his rat hole, and I buy back the finished product for a dime against the dollar that I'll get from Ryan. Profit coming, profit going. Old Andy rambles on about the great chain. I got people shelling out to pull it for me. Andrew Ryan told me that in Rapture, it didn't matter where you came from. Bunk! Times got hard, and all our old bigotries bubbled right back up. But Dr. Lamb showed us that down under the skin, down under the money, down under our name, we are family. Vittu, toi nainen on sekasi. Tai no kuka tässä pelissä ei ois sekasi? Nyy! Oho, mä haluun tollasen IRL. Oho. Fuck. Paskaksi vaan kaikki, mikä tulee vasta. Fresh, what? Mitä vittu? Miksi ottaa pois tota? Missä täällä on viina? Eikö täällä on viina? Ei täällä on viina. Missä on viina, kun sitä tarvii? Mitä tuolla? Taidaan noin antipersonelit kuitenkin säilyttää. Okei. Pitäisikö tuolla olla jotain muka? On, siellä näköjään. Nee, se on sardine! Voi jumalauta, mua on taas kusetettu. Mä luulin, että se oli helapaketti. Oh, fuck.
Tota tilannetta varten on ihan hyvä säästää se. Nää antipersonelit. Täskin vaan tässä. Grace's room is just up ahead. Now, she's been sending all manner of unkindness your way, so I'm not particular as to how you take that key away from her, but she's old, and this grudge against you was based on a misunderstanding. The blue morpho bounces off the glass as I watch. Kuunnellaan tää. I fold these paper effigies as secret badges. Mä en edes käynyt tuolla, mitä vittua? Caterpillar doesn't spin a cocoon. It just grows armor on the inside before the change. It is us. To wear a butterfly is to support Dr. Lamb and the family. Before long, Rapture will split wide and take wing. Imago is coming. Ei, vittu, se oli toi... Vittu toi kartta. Siis toi kartta on osittain perseestä. Osittain se on ihan... Sit on parannettu ihan hyvin, mutta osittain se on ihan perseestä. Eli nyt me mennään sitä... Sitä saatanan sekopäätä katsomaan. Autohack dartti. Hei, mä oon täällä ollut jo. Mä haluun kyllä ampua haulikolla sit naama. Siis sitä naista. Ai niinku tää on tää! Tää alue. Sinclair a few bucks for a load of vials and needles, then it's evenings putting these syringes together while I listen to the radio. Sell them back to Sinclair twice the price. What a racket! A few pinpricks here and there's nothing to complain about. I'll be back on top soon. Thank you, Mr. Sinclair. Sucker. Tuonne pitäisi päästä jollain. Ehkä sinne pääsee sen jälkeen, kun on täällä käynyt. We both died tonight, monster. I, because your kind has killing in its nature. And you, because there's no way the family will let you stroll out alive with that key. Ja se on piilos. Mitä vittu? I got in a fight with a dog eater today. His name is Amir, and he was picking on a smaller boy. We called a truce when his nose went red. But Mom says I'm becoming a barbarian. So I said, Eleanor, eat dog now too. Barbarian. Happy. And Mom said, they only think they're happy because they're selfish and ignorant. Hmm. Eleanor, think ignorant sound like fun. Tämä toi Eleanor Lamb on sen vitun, mikä se nyt se pääpahis nainen tässä on, niin sen muksu. Ja sit tää Big Daddy, millä mä pelaan, niin se on niinku tässä Little Sister -hommassa, niin se on mun Little Sister. Tai tän Big Daddy Little Sisteri. Mitä? Niin tää varmaan suojelee tää nainen sitten myöskin sitä pikkumuksua.
Baby, where are you? I turned my back and someone took you. It happened so quick. I'm not even a half mama to you, girl. I couldn't protect you. This poster of Dr. Lamb in my room is staring me down like it knows I'm ashamed. I've always been loyal to your real mother, Eleanor. Always trusted her with my secrets. But I lost you. What will the doctor think of me now? Oho, väärä nappula. I got in a fight with a dog eater today. His name is Amir. And he was picking on a smaller boy. Joo, se... We called a truce when his nose tää... went red. Sekopäin nainen suojelee myös tätä Eleanoria. Minkä vitulta? Tämä on, kun mä oon yrittänyt pitää itteni tässä tarinassa niin kuin mukana. Mut nyt ei oo, nyt vähän on osittain. Kato siellä se saatana. I know what you're here for. Go on, take it. I won't have you touching me. Dr. Lamb trusted me to care for her child. And I tried. But baby Eleanor disappeared. And then one day I see her walking with you, looking wrong. And when I tried to hold her, you knocked me down. Broke my jaw. So I'm ready, baby snatcher. Come on in and finish the job. Toi selitti asia. Your call, friend. Gracie's unarmed, for what it's worth. Nah. Tuskin se mitään pahaa enää tekee. What are you doing? Come on, you goddamn monster. Do what you always do. Come on! To hell with you, then. Come on. You're a bigger man than I am, Chief. Maybe next time she'll think twice about pointing fingers before all the facts are in. Now, let's be on our way. Eleanor's waiting. Olisi ehkä pitänyt vaan ampua se. Olisi ehkä vaan pitänyt ampua se. You had me under a gun, yet you just walk away? No monster alive turns the other cheek. No monster does that. A thinking man does that. Kiitos. Ei olisi pitänyt ampua. I know that Dr. Lamb is no liar. But she's got to be wrong about you. Doesn't seem right now, letting you walk into that bushwhack waiting outside. I can't call off the family, but I can whisper a bit and improve your odds. Jaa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 a
These whirlybirds are custom jobs by an old friend. I'm afraid this is all I can do for now. Se antoi mulle tollasi. Vittu, tää haulikko on hyvä. Jumalautta. Okei, tää ei ollut taas hyvä idea. No eihän noi pikku potit tee hevon vittua. Ampukaa satana. No vittu munest.
Ai niin, mun piti näitä 50 kaliberisiä käyttää. Saaks täältä jotain ihmepanoksia? Ei saa. En tiedä minkä takia mulla on telekinesis siis käytös, mutta... Vaihdettais nyt pois. Mun mielestä mä oon käynyt kaikkialla tässä mapissa. En oo! Yks vitun huone! Voi vitun saatana. Mä haluun käydä sen läpi. Eli mihin mun pitää mennä? Tonne, eli... Joo. Enemmin triggerit, joo. Se on hyvä, kun mä oon häksännyt kaiken täältä, niin periaatteessa voi vain kävellä. Kävellä, kun kaiken maailman botit hoitaa noit vihollisia pois. Eli täällä jossain. Tuolla. Okei. Eikö mä mukaan mennyt tänne? En oo näköjään mennyt. Mä varmaan sitten lähin pois ennen kuin mä niinku toiseen suuntaan takaisin. Se nainen tulisi perässä asti. Ei täällä kyllä mitään ihmeellistä oo. Ainakaan mä en näe mitään. Täällä mä oon... Ai vittu, kun se on edes. Joo, ei täällä on mitään. Se oli vaan toi niinku... pari helaa juttu. No. Nyt on ainakin joka paikka käyty läpi. Mä haluan just käydä noin läpi sen takia, että kun niitä ääninauhureita löytyy pitkin poikin. Head back to the train station, sport. Ääninauhureja pitkin poikin tätä mappia noissa kaiken maailman piilopaikoissa ja sitten muutenkin kaikkea kivaa voi löytyä. Se on ihan hyvä käydä. Ja sit muutenkin, minkä takia kun kerran pelaan... Mä todennäköisesti pelaan tän pelin ainoastaan kerran läpi elämäni aikana. Tai pari kertaa. No, kuitenkin. Mun täytyy mennä sillä mielentilalla, että mä tuun pelaa tän vaan kerran elämässäni läpi. Niin. Koska sit ei ikinä tiedä, jos tää mun ainoa kerta. Se on hyvä käydä kaikki läpi.
Varsinkin jos haluaa käydä hänelle. Well, sir, I don't know what to call you now. You've done more than just spare my life. You've opened my eyes. I need to put a few questions to Dr. Lamb. Nice. Se on hyvä olla hyvä. Hehe. My sparing grace. Do you seek to gain my trust? Kyllä. A feeble ruse. Your crocodile tears may poison her with doubt, but I am not so easy a mark. No niin, taas mennään junaan, siirrytään seuraavaan leveliin. Tää on ihan ku... No, vähän tyhmää kyllä sanoa ihan kuin Metro Exodus, mutta kun tää tuli ennen sitä. Mutta... Joo, todennäköisesti tää ei oo nää kaksi peliä ei oo ainoa peli, missä on tällainen junajuttu. Tää vasta. Tää on katsiini. Mä en pysty vaihtamaan voviin. Hear me, O ye who would murder the Lamb of God. Ye shall never reach her gun. Mun juna! Jumalauta! Mun juna. Millä mä nyt kuljen? Kid, come on, wake up now. There you are. I thought you rode that torpedo into the great hereafter. I'm in Dionysus Park now. Train cars are shambles, leaking air. Whole damn place is flooded and sealed. But there's a pumping station back there on Siren Alley, and I believe you could jerry-rig it to drain the park out. That'd let you stroll right inside. Get to those pumps and hurry. Ai niin, toi muka selvisi jollain ihan ihmeellisellä jutulla ja pääsi Dinos Parkkiin. Joo, make sense. Kato visui. Tää on periaatteessa vielä se junateoriaate, mistä mä puhuin, mutta... Mitä vittua? The miracle working genetic elixir of rapture, Adam has ability to rewrite a person's genetic... Joo. Mut minkä vitun takia se on fisussa? No ei se kyllä oo fisu. Se on jumalauta sellainen verta imevä slagi vai mikä vittu se on. Hyi helvetti. Ai hei. Silloin jännä toi kyber. Hienoa nähdä näitä designeja. I see Father Wales has parted you from your craft. And yet you cling to life. Congratulations. Today, Delta, you meet a man who has no fear of death. And for Eleanor, he would burn with a smile. Brain. Slurps. Look at this rusty piece of crap! Show him what we got, boys. Push me around. No niin, let's go. Se on taas uusi päivä. Uusi päivä. Jaa, täällä on tällainen situation. Nice. Kyllä
kannattaisi tappaa se. Maybe let's go. Vitun! Oh fuck ma. Mä oon jumissa! Nyt se kuoli. Huh. Vittu kun mulla ei ollut... Ei vittu! Ei kun niin, mä just äsken otin tää. Are you taking me home too? Yes. Tule kyytiin, let's go. Meinais taas tulla niin turpaa kuin olla ja voi. Pitäis etsiä. Noit vois ostaa nytte. Ja pari antipersonali itseasiassa noitakin. Otetaan yksi kibale. Mulla oli vovikieri. Minkäslainen alue tää on? Niin joo, sitä oli se kun me juna tuli alas. Joo. Pyöritään, no tuolla on helaa. Tosin sillä ei ole mitään väliä, että onko se hela, mutta mieluummin löytäisin sitä kuin ostaisin sitä. Yes, first aid. Saisi... Niin joo, mä saan muuten... Meillä on muuten Tomikaneja taas. Kilotolkulla. Jos tältä sais yhden hela. Thank you. Tossakin on yksi hela. Nice! Tonne pääsee jostain tuolta. Okei. Okay. Todennäköisesti. Jaha. Täällä on oikeesti joku... Tässä pelissä on oikeesti joku ihmeen kultti, joka... palvoo noita. Little sistereitä. The beast of... Wild leaves! Gather the family! Mother of mercy, I think that was Simon Wales. What's he done to himself? He and his brother were Rapture's architects, but when Dark Lamb came along, Simon got religion. He's got a kind of church down in the pumping station. Expect a reckoning when you arrive. Mä en edes nähnyt sit koko äijää. Vittu, täällä olisi ollut...
Mitä fosforiuspakkeja? Mitä vittuja ne on? No niin, ne on varmaan räjähtäviä malle. No miksei tänne nyt pääse? Hetkinen. Ei väärä nappula. Jos mä otan tänne. Eikö mulla on jo toi telekinesis? Noit ei saa varmaan telekinesis. Joo ei. No dollarit sai. Käydään mieluummin vaikka toi puoli eka. Hei, tosta muuten näkee noi. Adam. Tää on kaksi Adam-aluetta. Eli tässä on yksi. Jos tekis tän nyt eka. Nää kaksi eka pois. Tuoli jossain toinen. Vittu kun ne on tuolla ylhäällä. Tulka alas sen, no niin. Mikä vittu tää ei oli? Spider Slicer. Let's go. I'm always safe with Daddy. You slow! Self-preservation! Ja nyt mulle ei taaskaan helaa. Move through the world as an invisible plasmid-wielding scout. Miten tää toimii? Worried about your future? Scout the situation before going ahead. Get the jump on your enemies with a plasmid surprise. Kokeilla. What the fuck is this? Let's dance with them, Daddy! Toi on muuten mielenkiintoinen. Toi tulee ole kyllä mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen ominaisuus. Et miten tuota tulee niinku käyttää, miten tuota pystyy hyödyntämään parhaiten.
Mulle vaan sit helaa nyt. Pitäisikö mulla ostaa vaan helaa? Näitä löytyy ihan hyvinkin rahaa. Taidaan ostaa vaan tuot helaa nyt. Geenipankki. Täytyy käydä se toinen Adam-homma hoitamassa. Se on tuolla. Niinku kaksi näitä Little Sisteriä. Tuoli jossain on se toinen. Ai ei oo. Toi muksu juo sitä tossa samalla. No niin, nyt mun pitää tää pikku muksu laittaa johonkin. Ah niin, mulla on se tulivoima, et jos joku antaa damagea mulle, niin... Jees. Mut joo, heti tääs toi... Okei, tällä minikanilla täytyy tehdä sellaisia burstityylisiä. Ja vähän aikaa burstityylisiä sellaisia niinku että pitää joku sekunnia ja sit päästää taas pitää sekunnin nappia pohjassa. Joo, laitetaan tää tonne. Thank you.
Yksi, mikä muuten tuli huomattua, että ne oikeasti tulee ne Little Sisters in this level tonne. Kuten aikaisemmin. The girls you rescued are on your side. Check the gatherer's garden for a package. Ooh. Siellä on mun paketti. Täällä oli jo... Eiks täällä ollut viinaa jossain huoneessa? Proud parent. Get even more out of your time spent with your little sister. With proud parent, any little sisters working for you will gather slightly more Adam from every corpse. Drilli. Ei vittu, tossakin olisi ollut tollanen reikä. Mulla on taas ollut vovi väärin. Mun mielestä täällä oli... Täällä huoneessa. Täällä taisi olla se viinapullot. Paras tyyli saada helaa vetää viina. Tässä pelissä siis ei jäädä. Onks sillä toinen muksu? Voi vittu, sillä on. Okei, okay, let's go. Just helaamas. Mä olin just vittu helaamas. Just vittu helaamas. No ei sitten. Mun mielestä muksun pitäis pysyä se. Ei vittu, mulla oli ei ollut edes heavy riveti päällä. Mä olisin saanut se aikaisemmin tapettua. Tapettua. Jos mulla olisi ollut heavy riveti. Niinku nääkin vois harvestaa nää pikkutytöt saman tien, jos haluaa. Mutta... Mä en tiedä, onko siinä mitään järkeä. Mä en tiedä, miksi mä en pääse tonne. Mä just nyt älysin, että miten sinne pääsen. Täällä on se vitu reikä. Tämä. Ja täällä on näköjään... Kumpas mä haluan toi? Wow, antipersoneli. When your security friends take a bullet for you, put them back into tiptoe shape with a bit of Eve. Repair and name friendly... NAME! Friendly bots and turrets by interacting with them. Kyllä kiitos. Okei,
Miks mä en vaan mene tota ostaa sitä? Well, Mr. Diary, Mom's got a new security system to stop me from seeing Amir and the other kids. But security's just made of bits and bobs, like you are. And now we're the best of friends. Isn't that right? Anyway, Amir's got a whole book about the surface. It has India and Ireland and everywhere. Yes, all right, Mr. Diary. If you must know, I do think Amir's kind of pretty for a dog eater. Oh no! Retreat! Eleanor, come back here at once. Niin, mä voin täältä ostaa gin tonikkeja. Gin tonikkeja itselleni. Oliks tää mitään ihmeellistä? Cyclone Trap, joo, mä en tee sillä yhtään mitään. Insect Swarm oli ihan helvetin hyvä muuten tossa. Tossa ykkösessä, mut Big Daddyt ei oikein tykännyt siitä. Tosin, nyt mä oon eri tilanteessa. Otetaan se. Eve Saver. Plasmids use less Eve. Mulla on muutenkin liikaa iiviä koko ajan, niin... Handyman... Electroflash on hyvä, sitten toi handymani tonne. Joo. Täh. Oliks näitä? Joo, ei näitä ei yhtään ylimääräistä. No niin. Mulla on yksi niistä pikkutytöistä mukana, eikö se ole? Mulla on yksi niistä mukana ja tuolla on yksi lisä. Noni, nyt me voidaan mennä tää alue läpi. Jaa, nice. Mua ei pidättele mikään. Oh, nyt täytyy olla tarkkana. Namskis. Toi varmaan kuulosti ihan vitu hyvältä taas mikrofoni. Oh, my favorite. Power to the people. Go to scratch an itch you're ashamed of, even in a town with no laws.
But that's not why I favor it. The place started out as the Mason's Quarter. All builders and architects, proper as you please. And it just tickles me when someone in a fancy hat falls in the mud. Like a lot of the ladies down here, Siren Alley was born with a more respectable name. But only God remembers what it was. Okei, tässä pelissä tämä ambiaishomma, toi käsi, vasen käsi ei näytä niin kauhealta kuin se ykkösessä näytti. Mulla on esim. Reikäfobia. Mä en muista mikä se IRL on. Mikä sen se hieno nimi on. Mut mulla on pieni muotoinen reikäfobia, mut toi ei häiritty mua. Se ykkösen häiritti pienesti. Heat upgrade. Mietin, pitäisikö mun rivetkani kuitenkin. Otetaan rivetkani. Nice. Nyt tää on niinku melkein täys viritetty. Ne sytyttää to. Pitäisikö tän haitat? Aa, se on tossa. Vitun tyhmä, miksi sä hyppäsit perässä? Sen tulen perässä. First aid. Oh. Eikö täällä oikeesti oo mitään ääniä? Tuolla on jotain. Täällä nurkan takana. Teka me häksä tää tämä. Thank you. Joo, mulla näköjään rahaa taas, kun Esterin periseessäni. Tosi en tiedä, miksi Esterin periseessä olisi rahaa, mutta no, kuitenkin. Näällä me tarvitaan tuota. Unacceptable as big daddies are brought down like elephants under a pack of hyenas. In response, we've begun production of a newly designed big daddy model, nicknamed the Rumbler. He launches high explosive munitions to disperse groups of splicers, followed by miniature automated turrets to mop up the stragglers. Our tests find that the Rumbler's performance is highly effective, if messy. In Rapture's arms race, splicers aren't the only ones that are evolving. Hetkinen. Tännekään ei pääse.
eikä tonne. Meidän on siis pakko mennä sinne, mihinkä peli haluaa. I think mother knows I'm helping you like this. She's accelerating my treatments. Don't give up on me. Oh. Security command. Take control of Rapture's security with security command. Enemy security and your own friendly bots and turrets will follow the blue ball and attack with deadly force. Ota mieluummin ton ku hypnotaisi. Trick the security system. Divert bots, turrets and cameras to attack where you choose. Send friendly bots on errands. Mielenkiintoista. Tätähän me voidaan heti testata. Voinko mä nyt nimetä tän? En näköjään. No tämähän on järkevä setu. Tämähän on vitu hyvä. Mihin? Tuonne. Yksi mitä tää peli nyt tekee hirveesti on, kun näitä pisteet on jatkuvasti joka paikassa. Mitä voi häksäillä. Niin. No joo. Sinänsä mä... Niin, se mitä mä olin just sanomassa, niin kun tää peli niinku nyt... Tässä on niinku hirveesti näitä koneita ja tällä mitä voi häksäillä, että tää niinku muuttuu häksäämiseksi taas hirveesti tää peli. Niin... Nyt mä rupesin miettiin, niin eihän mun olisi pakko edes häksätä näitä. Mun olisi pakko tehdä oikeastaan yhtään mitään, mutta jostain syystä mä haluun koko ajan. Haluun koko ajan tehdä sen. Okei, tonne. Daniel. You and I drafted Rapture's blueprint together. Wales and Wales, architects. Do you remember? But Andrew Ryan led us astray, my brother. Turned us from the Almighty. Dr. Lamb offers you salvation, Daniel. I ask only for proof that the barest flicker of faith remains in you. I left a gift for you at the Pink Pearl, in your offices. Find the code on it, brother. We shall pray together for your sorry soul. Hyvä jättää tollasia nauhureita. The rate of sister loss has become unacceptable as Big Daddies are brought down like elephants under a pack of hyenas. In response, we've begun production of a newly designed Big Daddy model, nicknamed the Rumbler. Heh. He launches high-explosive munitions to disperse groups of splicers, followed by miniature automated turrets to mop up the stragglers. Our tests find that the Rumbler's performance is highly effective, if messy. In Rapture's arms race, splicers aren't the only ones that are evolving. Musta tuntuu, että mä en enää saa tota parannuksia tohon
tietoa. Ai niin, nyt tää sit aukee. Täällä on ollut hauska. I've got the maddening notion that I owe you my life, stranger. Such as it is. I'm sending you a care package to the new mower along the way. I'd appreciate it if you didn't tell Dr. Lamb. Spear gun. Tää on numero 7. Kuinkahan vitun tehokas tää? Tää on vittu one hit kill. The ritziest lodgings in Rapture. But during the war, the residents put themselves up for sale. Daniel's office is on the top floor, I believe. One fucking hit kill. Siis oikeesti one hit kill. Sinänsä tää on kyllä hidas ampumaan. Vitun nais. Voisiko tulla takaisin sieltä? Tää on aika brutaali. Pakko myöntää. Toi on muuten oikeesti aika brutaali. Nyt mulla on toi potti tossa. Niin me voidaan... ...tehdä tämä. Mihinkä se, niinku se helvetimoinen damage hävis? Mihin se hävis? Daddy, let's go uudestaan. Ja jostain syystä... Ehkä mä otan kuitenkin vanhan tutun. Otetaan vanhan tuttu haulikko. Kokeillaan se uudestaan. Nää on kyllä nästin näköisiä kavereita. Noniin. Yrittäis toinen yritys. Toinen yritys. Mietin, että miksi se botti ampuu mua, mutta... Se ampuki tuota vihollista, kun mun takana oli. Vittu. Nyt saatana. Voi vitun saatana. Tää tästä puuttukin.
Oisitko sä niinku valmis jo? Oisitko? Joo, kiitos. Let's go. Noin kyllä. Noin ädämjutut, niin. Pikkasen vaikeampi kuin ykkösessä. Tai oikeastaan, en mä sanois, että ne olis niinku vaikeampi, ne on enemmänkin. Joku juoksi just tosta takaa. Ne on enemmänkin tässä pelissä tota noita. Nyt joku niistä vitun splicereista vittuulee mulle. Niin, tässä on niinku kaksi vaihetta periaatteessa. Kun aikaisemmin on ollut vain yksi. Silloin, tai aikaisemmin silloin ykkösessä oli vain yksi vaihe, että sä tapoit sen Big Daddy ja sitten sä sait Adamia sen perusteella. Tai sillä. Mut nyt niinku sun pitää tappaa Big Daddy eka. Ottaa toi pikkutyttö mukaan. Sit laittaa se tällaiselle ruumiille. Ja sitten vielä taistella sen jälkeen. Porukkaa. Tässä on niin helvetin monta vaihetta, että thank you. Tuolla olisi panoksia. Thank you. Otetaas pörriäiset valmiiksi. Hei, tää on rikki. No, saanko me korjattua se? Yes. Loistava. Mihin mun pitää mennä? Onks toi hengis? Yleensä siihen kyllä tulee punainen merkki, jos se on hengis. Tai toi crosshairi muuttuu punaiseksi, jos se on hengis. Täällähän on ollut bileet. Tää pelialue, mä menen tohon suuntaan, mutta mä menen tähän suuntaan. Tai sitten en mene tähän suuntaan. Mennään siihen suuntaan, mihinkä toi peli haluu. Okei, eli tänne. Aa, niin ylös tietenkin. Tämä vittu perkele mua koko. Miten mä tonne pääsen? Kiertämään. Toi vittu perkele siellä taustalla juoksi. Mm.
nukahda sinne. Sinne ky... Mä tiesin kilometrin päästä, että sä oot siellä. Älä yritä, saatana. Voi jumalauta. Ihan turha otin lämä. No, otetaan täältä first aid kit. Let's go. Eiku hetkinen, onks mun rahaa? Oh. Armor piercing ois aika hyvä. Miniturret! Missä vitus mä oon saanut miniturretteja? Miten mä saan käytettyä miniturretteja? Siis mistä vitusta täällä käytetään miniturretteja? Tuolla! Mä haluun testata. Hienoa. Sitten mä siis... Nyt mä tiedän, että on tollanenkin olemassa. Mä voin tollasii pistää pari siihen... Kun kerää Adamia, toi pikku tyttö, niin... Mikäs ihmeen vankila tää? Käynyt kaikki. En oo tuolla käynyt. Paitsi et tännekään ei pääse. Puolet paikoista on silleen, ettei niihin pääse. Tonne ei pääse. Nice. Mä halusinkin mennä tonne just. Mieti, et oisko tonkin animaation pystynyt keskeyttää jotenkin. Ehkä ois. Katotaas. A brother sends you now, a metal fucking handyman. Metal fucking handyman. Mikäs ihmeen situationi? No, hometta. Sulla on pieni reikäkin täällä. Oletteko huomannut? Täs kiva. Ei oo mitään kiva. Otettua hieman. Missä se niinku on?
Se varmaan haluu, että mä menisin tonne. Ei me nyt vielä mennä sinne, nyt me ryypätään eka. Designed cathedrals together. But I was the black old sheep back there, never believing a word of the Jesus bollocks myself. Then, Andrew Ryan says he wants Wales and Wales for rapture. A cathedral with no god, befitting the ascent of man. Now I'm running girls, and Simon thinks he's saving souls. Father Wales! Ha! Can you believe I shared a womb with such a slap? No, mä tykkäsinkin pimeästä. Mitä vittu, siellä on toinen tollanen kaveri. Vittu, pitääks mun vielä laittaa omatkin pikku turretit tänne. Hacker's Delight. Jee! Yeah. Ja tietenkin tässä huoneessa ei ollut mitään. Oh, it's Father Simon Wales now! Alex! Mullahan on se vitun voima. Ei vittu! Siis tuo koko keskittyminen menee koko ajan aina välillä siihen, kun yrittää löytää niinku ton voiman esim. Okei, noi pikku turretit on näköjään pikkasen tehokkaita. Tehokkaita tähän hommaan. Hetkinen. Tapoinko mä se? Check Daniel's pockets for that door code, Chief. Hey, yo, se lens tänne. Tonight, I had a pain in me head. This time it wasn't from the wine or the horse. So naturally, I came up to my office to murder it with a drink. But there on my liquor rack was a bottle of sacramental wine from my dear brother Simon. And of course, the latest date on the label is the code to enter his territory. 1919. I should pass his bleeding wine through his system. Send it back warm. Näin on edes pahoja ne. Niin, missä se oli se Angel? It's near. Ah, now through this junction is the rest of the alley, including the very pumping station we're after. Father Wales has been recruiting holy rollers down there for Lamb.
Okei, eli... Et on vittu tosissaan, mä en käynyt tuota yhtä huonetta tuolta. Perkele. Mikä tää? Oliks toi se, minkä se yksi lahjotti mulle? Tais olla. Okei, nyt me voidaan jatkaa. Noin. 1 9 1 9. Nice. Kaikki on vittu pimeät. Can you hear me? I have trapped a devil at your doorstep. And Simon, Daniel is dead. Murdered. Can you hear him crying out for justice? Mä niin pistän miniturretin saman tien kuin... They've cut the power on you. You're stuck till the backups kick in. I'll help you hold them back. Check the pneumo. Know this beast. Daniel's body may go cold, but his soul rests with the child of the lamb. You shall roast and blacken in the pit, and it'll be a grieving brother sent you there. No noin, jotka sieltä tulee. Your sin itself marches to meet you, beast. Ei tää ois paha. Täytyy vaihtaa haulikko. No, ne tuhos mun pikku tulletin. Eleanor Lamb is our salvation. You shall not rob us of our final reward. Niin, tietenkin sieltä tulee. Nobody tell me.
Attaboy, sport. I think you're closing in on Simon's underground temple. Now get down to pumping station number 5 and drain out the park here. Oxygen's running thin in this train car, and I'd sure hate to see our partnership cut short. Toi itse asiassa toi miniturretti-auto. Toi, no on aika hyviä noi miniturretit. Mä en tiedä, että onks nää noin hirveä hyviä edes noin. Mikä noin? Ampiaiset. Ask yourself, Delta. You who have suffered beyond measure at the hands of men like Ryan. What is the cost of paradise? To end pain. To end... Tällä alueella on 4 Adamia. The sin. What must we pay? Eleanor is my answer. Mielenkiintoista. Yes. Let's jatketaan. Onks mulla vovi oikein? Onhan se oikein. Eilen mä pelasin tätä. Nyt on siis taas uusi päivä. Niin. Tuntuu, että aivot ei pysynyt tän toiminnan mukana taas tarpeeksi. Niin mä päätin, että mä lopetan tässä kohtaa, missä nyt ollaan. Voisi ottaa spieri. Niin päätin, että lopetan kun tota... Tuntuu vähän siltä, että ei pysy tän mukana taas. Let's get it! Yes! Let's get it! Nyt heavy rivetit, niin päästään näistä kerralla ero. Tai sitten kokeillaan... Okei. Näitä janttereita ei näköjään... Ei näköjään vedetä noilla... Noilla. Oh, sä oot ready. Niin tota... Noit näköjään näitä... Missäs täällä on yksi? Näitä spider splicereita ei näköjään... Yköisellä tapeta. Kuten noita perus... splicereita, niin tuolla... Tuolla... Harpunkanilla vai mikä se nyt on? Onks sen nimi Harpunkan? Ei kun se on Spear. Oh, miniturretti. Lisää miniturretteja. Oho. Mä en kyllä nyt tiedä, minkä takia tän tekee... Tekee tota, että yhtäkkiä... Tottökkimistä, mitä vittua? Muuten pikkasen musta katto. Sinclair,
I don't care how you accomplish Lamb's removal from the public eye. Indeed, I'd rather cease contact with you altogether. But allow me to make this plain. I don't want to see Lamb on the streets again, peddling her Bolshevik fever dreams to my people. Bury her memory, Sinclair. Bury it. And salt the earth. Non-believers are not welcome here anymore. Toi nyt tökkii sen verran, että musta tuntuu, että se on toi, kun mulla on toi hiiren. Hiiren lähetin ja sitten on Pleikkari 4 lähetin aika lähekkäinen, mutta Pleikkari 4 lähettimen vittu. Mulla näissä on tää virallinen Sonyn virallinen adapteri, Bluetooth-adapteri. Mikä on ylihinnoiteltu Bluetooth-adapteri, mutta jostain syystä toi Sony päätti tehdä sellaisen, että se DS4 ei ihan toimi kaikilla Bluetooth noilla lähettimillä. Tää vastaanottinaan se on. Thank you. Jokut toimii, jokut niinku ulkopuolisetkin, mutta mä päätin, että nää fuckit ostetaan nyt kun toi kunnollinen. Sit on kyllä aika monta vuotta kun mä ostin ton, mutta joo, tän mähän veikkasinkin, ettei tänne pääse. Nyt ois niinku yksi Little Sister enää. Ai saatana! Hyvä, tapelkaa te. Mikä vittu? Näittekö te ton virhe? Grafiikka virhe. Miks mä kävelin sit päin? Toivottavasti se näkyy teilläkin. Eikä vaan pelkästään mulla. Otetaas toi. Thank you. Se oli aika turha reissu. Purchase. Health upgrade, Eve upgrade. Mitä sitten? Machine Buster. Sword Circuit Sorter. You can carry one more first aid kit. Uh-huh. Okei. Mitäs me sitten haluamme? Me halutaan geenislotteja ihan vitusti. Mä haluun. Medical expertia ainakin. Walking Inferno, tarvinko mä tot? Mä kyllä käytän sitä tultaa jo joskus aina välillä. Yksi olisi Armored Shell. Mä otan Armored Shellin tällä
tällä kertaa. Rupee muuten pikkasen olemaan noita. Shitten. Tuolla mä en oo käynyt. Oh no. Fuck, siinä on pikku tyttö. Okei, nää ei oo enää niin pahoja. Mä saan sieltä miniturret. Joo, nyt noi ei oo enää niin pahoja noi... Noi... Big Daddyt. Varmaan yksi syy siihen on se, että... Rupee tää mun hahmo olemaan sen verran över. Tässä on ollut yksi jossain. Joo, se oli just tää. Here's the angel. Ihan vieressä. No niin, hoidas hommas. Mommy, who is that? Naughty, trying to hide the atom. What are you up with her? Hei, miksi mä käytän näitä? Ai vittu! Ei voi edes mennä piiloon. Ani pikku. Yes, let's go. Mä taidan ostaa noihin Gather-juttuihin noita pikkutureita ja noin niin... Niin kätsyjä. Sano, että niitä ei voi ostaa täältä. Mistä niitä ostetaan? Vittu, sillä oli haulu. Ei, nyt säästetään. Mä en kyllä tee vittuukan näin. Mun pitäis tuhlata rahoita. Miks mä en muuten ota tätä? Let's go. The pair bond is a success. If somehow an Alpha Series wanders too far from his little sister, our physical failsafe kicks in. A chemical trigger that induces coma. It is a symbiotic relationship enforced by the girl's pheromone signature. The first successful candidate was Delta, I believe. It is unfortunate that poor Dr. Su Chong will not be here to raise a glass.
No. Let's go with these. Eli täällä on... yks tuolla. Fuck. No sinänsä toi on auttamassa, niin... No, tää on nyt viimeinen käteri. Nyt vaan pitää... Oi vittu. Oi vittu, tuolla on iso kaveri. Ei vittu! Ei ne kyllä hirveesti auttanut noi lentävät robotit. No yllättävän paskoja laitteet. No niin, vois ottaa ton ehkä mukaan. No mä voin antaa sen suoraan ton. Menepä se kotio. Oh no. Se muuten tulee aina... Se muuten tulee aina... Aina kun tota... Toi Big Sisteri tulee joka kerta... Kun sä saat levelillä... levelistä kaikki Little Sisterit. No se ei ollu, et... Se ei ollu paha, se ei ollu paha. Mulla on väärä panokset. Se ei ollu paha, se ei ollu paha, mut nyt mä tiiän... Et toi... Big Sisteri tulee joka kerta. Joka kerta, kun mä oon saanut levelin niin kuin läpi periaatteessa noista Little Sisterista. Tämä on hyvä tietää. Tää muuttaa taktiikoit jonkun verran. Itse asiassa pidän noin Adamit itselläni. On täällä käynyt kaikki paitsi ton. Mä oon nyt menossa sinne.
Tuolla mä oon jostain syystä käynyt. Missä vaiheessa mä oon tuolla käynyt? Mä en oo ikinä käynyt tää. Ainakaan mä en muista. Mä en yhtään muista, että mä olisin käynyt täällä joskus. Se on silti karttaan merkitty, että mä olisin käynyt. Joo, en mä käynyt täällä. Trappi. I'm all alone here, Mr. Diary. You're my whispering friend. A doctor keeps coming to see me. He says Rapture needs me, and tomorrow I'll be leaving with him. I ask why, and he just smiles. I'm not an orphan. Mom's alive somewhere. And Aunt Gracie is still probably looking for me. But I can't wait for them. I'm going to escape and find Amir. And we'll steal a submarine. Before it's tomorrow, I'll know what sunshine feels like. Tää on taas sellainen vittu perkele splicer, joka juoksentelee ympäri ämpäri. Ei vittu, tää niinku jäi. Se jäi siihen jumiin. Milloin mä saan noin kaikki ovet auki? Thank you. Saisinko mä valot takasi? Anyone? Valot? Video, että mennään taas kännissä. Jännä toi kartta. Se näyttää, että tuolla olisi jotain. Mut siellä ei oo mitään. Musta tuntuu, että tää alue on ollut erilainen. Jossain vaiheessa kehitys... No tietenkin tää on erilainen, mut siis silleen... Et ne ei oo muistanut vaihtaa. Vaihtaa uuteen versioon tota mappia. Piti etsiä näitä miniturretteja. Nope, thank you. Mä menen tänne eka. Tää oli tää ovi, joka ei aukee. Mikäs mestä tämä on? Joku on uimas. Hetkinen.
tuolla on tollanen. Miten vittu sen saa ilman, että aukasee tämän? Jos ten aukasee, niin me joudutaan veden alle. And will be reborn as a single immaculate body. Oo, mä haluun kokeilla tuota. Rocket Spear. Kuka se hieno? Hela situationit ja kaikki kunnossa. Ohohoho. Olisiko täällä niin pikku... No ei, hän täällä vittu on niitä pikku... Pikku... Miniturentteja. Onkohan kukaan rakentanut tollaset? Todennäköisesti joku on rakentanut tollaset. We are never alone. Monesti asia on silleen. Andrew Ryan left us wandering confused and alone amongst yesterday's wreckage. But Sophia Lamb shows us that we are not alone. We are together as a family. So when you see a man brought to his knees, recognize that he is your brother and pull him up. Sophia Lamb teaches us what is in common is good. What is irreducible is right. She guides us all to the indivisible along a river of Adam. Rapture's daughter, Eleanor, shall be our vessel. In her, we shall be reborn. Miten vittu tonne pääsee? Pystyykö ton häksätä? Pystyy. Oh, safe. The human animal was a slave to the gene. The inner tyrant. Lust, greed, rage. Oh fuck, nyt on kiire. We were not pulling the great chain of progress, as Ryan believed, but shackled to it. But now, in theory, we can redraft the human blueprint. Serving the common interest can become as natural as breathing. The tyrant will simply go extinct. Tuot näillä kellään ei ole ruuvi kunnossa tässä pelissä. What the beast is upon us, children. It wears a hide of iron, and its hands are death and change. It would seize the child from us, and with her, paradise itself. Be ye soldier of the ground, or angel of the sky, ye must stand fast, and send it howling back to hell. Näin niinku näköjään todellakaan haluu mua tän. Alright, Doctor. I'm here. But don't think wearing this butterfly means I'm happy. Grace, I know you all too well. Want of child defines you. Repair. But biological loyalty turns us against the rest of the world, whom we ought to love in equal measure. Your poverty is testament to that. But your voice inspires the people.
I am asking you to join a much larger family. Though your body failed you, you shall live on in us. Tossa Pierkanissa pystyy tehdä niinku sniperi. Nyt on kyllä paha, että mitä mä haluan. Rivetkani olisi ihan hyvä, mutta Machine Gun Recoil Reduction olisi myöskin hyvä ja sit siihen sitten Ricochet Upgrade. Otetaan minigani. Mä tosin käytän rivettiä aika paljon. Mut mä kyllä käytän Machine Gunniakin aika paljon, joten... No nythän siitä vasta typerän näköinen tuli. Mielenkiintoinen. No, mennään nyt tänne. Ei! Mihin se mun pikku... Täällä. Hirveä musiikki, mutta täällä ei tapahdu mitään. Heli! En mä tiedä mitä vittua mun pitäisi tehdä, mutta... Jäiköhän ne viholliset tonne toiselle puolelle nyt kun toi ovi ei aukea, niin... Mikä tää juttu nyt on? Niin ihan kiva defeat! Mut täällä ei oo ketään. Haloo! Missä olet? No niin, nyt korva vähän aikaa. Hallowed savior and anointed vessel, whose blood, sin with our sin, mind with our minds, life with our life, lifts us up from the depths, transcends base temptation, and delivers us all from ego. We commend ourselves to the new and unknown, born by our common strength and guided by the Lamb. Mä taisin softlockkaa tän pelin just. Sillä et mä sain ne viholliset tonne. Halo! Ei se kuulukaan ketään. Kun täällä pitäisi olla se niinku se pääjannukin jossain. Niin missä vitus se on? Onks mun mitään millä mä voisin tappaa itteni? Ei kyllä hirveesti tee. Ah.
Mä arvaan, onko se save. Se vitun save. Siellä, mistä mä aloitin. Tän päivän peluna. Oh my fucking god, tää muuten menee kauas. Joo, tää on ihan pelin alus. Ei vittu! Eikö siellä oikeesti oo? Ei. Hei, Siren. Miks tuolla on joku vitun autoseivi? Aikaisemmin ei ollu. Mikä tää autoseivi on? Se on tämä. Miks tää ei oo? Ui vittu, tää ei, peli ei oo autoseivannus. Se mä kyllä tiesin, että tää ei autoseivaa niin hirveen usein, mutta tää ei oo autoseivannu niinku vuosi. No, me nähdään sitten hetken päästä. Mä joudun pelaa tän koko paska uudestaan. Onneksi mä tiedän, mitä mä teen. Mä en edes käynyt täällä aikaisemmin. Nice. Vending and enjoy special discount at all of Rapture's vending machines. Jees, mä en vaan tarvii sitä. Tuu mun yläkerrasta. Rapture. The keenest minds in the world, united under the ocean, yet somehow expected to subscribe to the same model of self-interest. Ryan could be staggeringly naive. As individuals, no matter how brilliant, each was a prisoner to his or her own ego. A sea of dreams in constant flux. But in Adam, their genes remain, ready to be tested against a moral vessel. Utopia cannot precede the utopian. It will exist the moment we are fit to occupy it. Jaa, mä jatkan. Thank you.
No niin, nyt ollaan taas tässä kohtaa. Mä seivaan sen tähän kohtaan. Mä teen tuplaseivin. Nyt siellä on quick save. Nyt mä laitan sinne normiseivin. Nyt on vittu seiviä seivin perään. Siinä matkalla löytyy yksi uusi alue. Mä toivottavasti editoin sen näkyviin. Mutta... Mikä vittu? Mitä vittuja nämä on? Vittu! Tollain perseest yrittää sisään. No niin, nyt mennään ihan tänne niinku perille asti. Kato, nyt tää niinku toimii kuten pitää. Täällä on nää lopukin viholliset. Mä sain ne kaksi vihollisia heti alussa väärään mestaan. Niin se aiheutti sen, että... Se yrittää mennä helaa, se yrittää mennä helaa. Älä vittu mene helaamaan. Se meni helaamaan. Nyt vittu, nyt mä äkkiä menen ottaa tän pois käytöstä nyt. Noin. Nyt ne ei pysty. Nyt ne ei pysty käyttää sitä. Vähän se on vähän vahvempi kaveri. Vitu vittu. Vittu. Tässä on väärät kaikki. Tää oli se pääjännä. Simon Wales. Pump control, Otta. Be in the back. One thing though. Once you transfer the suction to Dionysus Park, we've got a tiny window of opportunity to get you inside. I don't have much air left, but I'll hang in there. You make sure you're ready before you throw that switch. Mulla ei ole paljon mitään. Näköjään se on... Se Simon Wales on vetänyt itsensä aivan järkyttävään kuntoon. Koska eihän se niissä pienissä teipeissä, noissa ääninauhuriteipeissä ollut edes ton näköinen. Siksi mä en edes tunnistanut sitä. No, ja saa edes jotain panoksia. No niin, hyvä. Tää me kuunneltiin. Mut kuunnellaan nyt vielä kerran. Joo, kaikki Little Sisterit on. Mä käyn nää läpi, jos täältä sais jotain jännää. Ja sit jatketaan sinne.
mihinkä pitikin. Thank you, ja sit mä voisin ostaa sulta vaikka mitä. Antipersoneleja niin perkeleesti. No. Tälläkin on näköjään näin vielä. Mut nyt mä teen silleen, mä teen toisen save. Kun näköjään tää kohta meinaa vittuilla, niin nyt tehdään quick save. Ja sitten tehdään taas kunnon save. New save. No niin, nyt ei vittu. Jos nyt menee jotain vikaa, niin sit on jänne. Rahoota. Monta rahoa. Haulikko. Eikä siinä. Nyt mä muuten tiedän, mikä se oli se. Me mennään siitä pihalle. Kun mä ihmettelin sit pientä juttua tuolla. Varmaan mennään siitä pihalle. Se ovi, mistä mä puhuin, että sehän tulee vesi sisällä. Vittu, ihan varmasti mennään siitä pihalle. Sit let's go, nyt on kiire. Do you think me a tyrant, Delta? Aha. Vying for control of a dead man's dream. The city is nothing. Rapture must die so that Eleanor may rise from its body. Allow me to demonstrate. Älä nyt demonstreittaa yhtään mitä. Voi vittu. Liam's overloading the pumps. The place is coming down. Get to Dionysus Park. Mä huomaan asian. Toivottavasti ei tuu vihollisia. Aivan varmasti tulee vihollisia, mutta kuitenkin. Yritetään nyt päästä. Sinä siin saatana. Mitä vittu? Tee! Minkä toki tässä on zoomi? Ei saatana. Nyt vasta hyvä huomata. Hyvä niinku nyt tässä vaiheessa peli huomata, että täällä on jotain ihmeellistä. Eiks tänne pääse? Nyt tänne pääse. Ja siellä oli vaan yksi asia. Mitä vittua? Tai sit mä en huomannut jotain siinä. Let's go. Joo, mä taidan tästä mennä. Pysy sä siellä katossa. No ja sit lähdetään uimaan. Tai siis kahlaamaan veden pohjassa. Tääpäs on mielenkiintoisen näköinen. Look, Delta. It is the world for which you strive. You, alone among the dead. Mä oon Delta. Mä oon kyllä varmaan ku... Se on kyllä puhunut tosta varmaan useamminkin. Mutta... Mä vasta nyt älysin, että Delta. Kun on puhunut Alfasta. Lord, jostain muustakin. Näin tietenkään toimi. I have followed the letter of the Holy Mother Lamb, though she will not tell me the day of your return. I watched as you smote down the false father, Andrew Ryan, who tempted us away from your radiant gaze. But you would not speak to me, Lord.
I have built for you this great temple and gathered your flock, yet still you were silent. Will you not strike me poor brother blind, so he may at last behold your glory, as was done to Paul on the road to Damascus? I am alone, Lord. Alone. And waiting for a sign. Ja tää on kyllä mielenkiintoinen, miten tää peli niinku on tähän peliin on tehty nää levelit. Sä niinku käyt jossain, jollain alueella ja tuut samaan reittiin takaisin pois. Sitä ei ollut ykkösessä. Ykkösessä oli hirveen lineaarinen. Niinku et mennään yhteen, niinku koko ajan putkena vaan niitä karttoja läpi. Tässä se on niinku, että aina niinku mennään suoraan sillä junalla, pysähdytään, käydään alue läpi, mennään takaisin ja sitten jatketaan. Niinku hieman erilainen. Sort of a private retreat for her social experiments. One night it flooded, killing all her guests. Paper said it was cult-related. Come on up to the train station. Let's rendezvous. Let's rendezvous. Let's not rendezvous. Se on ihan kiva, että sä juokset siellä takana. Mä kyllä kuulen sut. Joo. Voisitko tulla vittu esiin, kun sä kuitenkin kuolet? Absenttia! Joo, toi on sellaista tappotavaraa, että... Sitä ei yhtä pulollista kannata vetää suoraan. No... Oh. I want to know the code. Oh fuck, nyt on kiire, nyt on kiire. Ei mitään hätää, menkää koti. Thank you. Hei, se muuten tiputti. Voisitko vittu tulla nyt essiin siellä? Miks... mikä... Aa, nää on näitä näkymättömiä kavereita. Vitun nais, mä halusinkin näitä. Nää on tosi mukavia. Onneksi ne muuten todellisuudessa on tossa. Venäjäs hetki, mä otan tän tuli jutu. Attention! Subject Delta has drained and infiltrated Dionysus Park. His death is our rebirth. The life of... Yks. Kaks. Kolme. Neljä. The people's daughter is in your hands. No vittu saatana!